aikoihin. Mitäs mä olin silloin? Silloin taisin olla jotain 14, kun mä... Kyllä se yleensä niin kuin hyvin pitkän harkinnan vaatii ennen, jos niin kuin saa kieltävästi vastattua. Ja aika usein käy niin, että ei saa vastattua kieltävästi. Mä voin joko niin kuin olla pelkkä rehellinen kauppias, tai sitten mä voin salakuljettaa jotain arveluttavaa, kuten aseita tai orjia, tai sitten mä voin ryhtyä palkkion metsästä ja keskittyä vaan ammuskelemaan näitä piraatteja. Ja... Silloin se oli uutta ja hienoa. Nykyisin se alkaa olla jo aika loppuun kulutettu konseptikin jo. Tässä on... Tuolla piirilevyllä varmaan on jotain. Kyllä mä oon jopa viime vuosina pystynyt jotain tavaraa laittamaan eteenpäin kiertoon sitten. Mä tuun taas katselemaan joskus. No niin, siinä näin. Moros. Moro. Mä olin joulun aikoihin tädin luona käymässä ja ne oli ostaneet sitten sellaisen jutun kuin kotitietokone. Se oli Spectra Video Express joskus 85 varmaankin. Siinä vaiheessa vielä hienointa oli kyllä se, että kun sinne kirjoitti sarja jotain käskyjä, niin siihen tuli vaikka ympyrä ruudulle ja sitten se tuli täyteen väriä. Wow, yeah. Se oli aika vakuuttavaa. Näillä on, niin kuin, on sitä historiaa taustaa, ne on tullut jostain niin kuin se, että ne marketin ne uudet PC:tkin on tietysti tullut jostain, mutta se, että Hikipajan setä on nyt kasannut tämän, niin, ja se ei ole ihan sama juttu kuin se, että pari kalifornialaisnörttiä haluaa mikrotietokoneen, joten toinen niistä varastaa työnantajaltaan osia. Sitten ne kasaa Apple 1 ja myy sitä rakennussarjana. Ja sitten ne perustaa firman ja tekee Apple 2 ja nyt niillä on sitten iPodi ja kauheasti rahaa. Kyllähän mä uusiakin pelejä pelaan toki, mutta siinä on tietysti ensimmäisenä se, että se on niin kuin osa mun omaa menneisyyttäni, omaa historiaani, nämä koneet ja nämä pelit. Mulle tulee selkeitä kuulomuistikuvia, kun mä pelaan 64-versiota Andrew Braybrookin Paradroidista. Mulla alkaa soida tietyt Hassisen koneen biisit päässä, koska mä aikoinaan pyöritin ympäri sellaista itse nauhoitettua Hassisen konekokoelmakasettia ja pelasin niin kuin yöt läpeensä Paradroidia. Alun perin oli se, että tavallaan ottaa takaisin sitä, mihin ei silloin ollut mahdollisuutta tai varaa, että kun ne kaikki levyasema maksoi niin kuin järkyttävän paljon 64-eenkin niin kuin tuhansia markkoja ja ne parhaat pelitkin maksoi monta sataa parhaassa tapauksessa. Niihin ollut millään maalaispojalla varaa silloin, niin nyt kun niitä pystyy saamaan sillai pikkurahalla, tai no ei enää, nyt se taas alkaa jo maksaa, mutta jossain vaiheessa niitä sai niinku pilkkahintaan isoja laatikolle sillä että okei, nyt mä ostan kaikki ne pelit, joita mä silloin en päässyt pelaamaan ja pelaan niitä ihan niin paljon kuin huvittaa. Eikä äiti tule käskemään, että mene nukkumaan.